Okei, se on Vespa tässä, morjes. Tämmöinen mielenkiintoinen minidokumentti liikkuu nyt netissä, mitä porukka on jakanut ja latannut joka puolelle ja tälleen. Ja ainakin Leveli 2 kanavalla on, sitten taisi olla Rumblessa, jos mä oikein ymmärsin, niin löytyy. En tiedä, mistä se on alun perin sitten, mutta tämä on semmoinen, mikä kertoo Alexander Stubista. Minidokumentti. Eli mä ajattelin, että katsellaan se yhdessä nytten ja nyt pyydetään jakamaan ja lataamaan omille kanaville. Mä en lataa sitä omalle kanavalle, mutta mä teen tämmöisen reagointivideon. En ole hirveästi muuten tämmöisiä reagointivideoja tehnyt. En muista, onko kertaakaan. Joskus livessä olen yhdessä katseltu ja olen niinku samalla jutellut siihen, mutta en ole niinku virallista reagointivideoa. Ei tämäkään sinänsä reagointi, mä en ole mikään semmoinen vaan katsellaan tämä yhdessä ja sitten mä kerron jotain, jos mä tiedän aiheesta tai jos mulla on jotain uutta. Mä oon tämän nähnyt eilen kyllä jo, mutta katsotaan tämä nyt sitten yhdessä ja ehkä kommentoin tähän jotain sitten, jos on tarvetta. Eli mä laitan linkit tonne alle. Tässä on myös sitten, no mä näytän tästä. Right, eli täällä on sitten myös lähteet noihin minidokumentin väitteisiin. Ja tämä on joku anonyymi Jyväskyläinen ilmeisesti on sitten tämä alkuperäinen lähde tähän. Mutta Leveli 2 kanavalla löytyy. Ja joo. Sitten on Rumblessa myös. Mä laitan sen Rumble-linkin myös tonne, koska jos tämä poistetaan YouTubesta, niin sitten se löytyy Rumblesta. Eli linkit tuosta video alla. Ja niitä tietysti voisit jakaa eteenpäin. Ei tässä varmaan ihmepää, katsellaan. Tekkaa vielä, että tulee äänet sitten koneelta. Alexander Stubista liikkuu. Joo, tulee. Hyvä homma. Let's go. Alexander Stubista liikkuu epämiellyttäviä väitteitä. Väitteiden mukaan Alexander Stubilla olisi pimeä historia, joka liittyisi jopa. Kerromme pahimmat väitteet ja tutkimme niiden taustoja videon lopussa. Kaikki lähteet on linkattuna videon tietoihin. Jos joku linkeistä ei toimi, tarkoittaa se sitä, että artikkeli on poistettu asian piilottelemiseksi, mutta ne toimivat vielä tätä juttua tehdessä. Eikö Tupista ollut Facebookissa ainakin jotain tietoa, että on se joku koulukiusausartikkeli on niinku poistettu netistä, mutta se löytyy niinku Wayback Machinella? Mä en muista, oliko tässä niin kuin mitään koulukiusausjuttuja, mun mielestä ei tässä ollut. Korruptioväitteet. Aloitetaan kevyemmästä päästä. Stubosen kerrotaan saaneen miljoonia pimeitä tukia. Kyse on siis korruptiosta. Presidentin vaalien alla Alexanderin rahallinen korruptio tuli pienesti julki, mutta vanhan vallan media oli pääasiassa aiheesta täysin hiljaa. Just tämä keissi, eli tämä CM-keissi oli pienesti. Mä en muista, mikä lehti tämä mahtaa olla. Tässä lukee Suomenmaa. Suomenmaan lehdessä ja olikohan muuallakin siitä, mutta mun mielestä mikä valtamedia Yle tai muut ei raportoinut tuosta korruptiosta. Mutta tässä nyt on käsitelty sitäkin. Mutta sehän oli niinku vaaliaikana, luulisi, että valtamedian tehtävä olisi sit haastaa, varsinkin kun on niinku, valitaan Suomelle presidenttiä, niin miksi valtamedia sitten on hiljaa, jos on tämmöisiä korruptiotaustoja. Se olisi voinut vaikuttaa vaalitulokseen muun muassa, että oltaisiin ollut koko tieto niinku kansalla asiasta. Piilotuista kirjoitti kuitenkin muun muassa Talouselämä, Suomenmaa-lehti sekä Maaseudun Tulevaisuus. Mistä on kyse? Stubbonen johtaa Rauhan yhdistykseksi rekisteröityä CMI:tä, joka vastaanotti miljoonia veronmaksajien rahaa piilotukien muodossa. Piilotukien saaminen viittaa vahvasti korruptioon. Taustalla on myös salattu lahjustapaus.
Lehden mukaan ulkoministeriö on maksanut vuosien 2015-2023 aikana CMI:lle tukea yli 33 miljoonaa euroa. Siis 33 miljoonaa euroa veronmaksajien rahaa. Iso summa. Ootas, mietitäs vähän tätä kuviota tässä, eli ulkoministeriö, eli se on niin kuin Suomen näitä poliittisia järjestelmiä, kun meillä on eduskunnat ja nämä. Ulkoministeriö johtaa sitten ulkoministeri, ja eikö Stubb ollut ulkoministerinä? Mä en nyt hirveästi niin kuin tästä, en seuraa hirveästi politiikkaa ja muuta, kun nehän vaihtuu aina, mutta onko Stubb nyt ollut ulkoministerinä? Mutta kuitenkin lehden mukaan ulkoministeriö on maksanut vuosien 2015-2020. Ja millä perusteella sitten ulkoministeri maksaa? Ne on poliittisia päätöksiä, miten raha liikkuu. Eikö ne näy sitten budjetissa? Eikö se näkyy? Niin on maksettu CMI:lle tukia sitten yli 33 miljoonaa euroa. Olisi hyvä tutkia, mikä on CMI. Mutta tässä mun mielestä kerrotaan siitä, että hän on sitten ollut siellä, tai Stubb on ollut siinä CM-johdossa sitten. Eli se on ulkoministeriössä ja sitten CM-johdossa. Eli onko se molemmissa ollut samaa aikaa? Ja jos se on ollut molemmissa samaa aikaa ja ulkoministeriö on siirtänyt CM:lle rahaa, niin se on aika, tämä on niin kuin selvä korruptiokeissi. Ainakin se on aikaisemmin ulkoministeriössä ollut. Onko se nyt ollut ulkoministeri toi Stubb? Kysyn vaan, koska en tiedä. Kyse on piilotuista, joita maksettiin rauhanjärjestöksi rekisteröidyn CMI:n hankkeisiin vuosina 2000. Okei, tässä onkin tarkemmin, eli se on tämmöinen joku rauhanjärjestö, rauhanrahasto, eli rahastojen kauttahan pystytään muun muassa sitten pesemään rahaa. Monesti rikkaat ihmiset tekee sitä, koska käsittääkseni silloin sille ei ole selvä, rahastolle ei ole selvä omistaja muistaakseni, se rahakulku ei pysty puuttumaan, koska ketään ihmistä ei voida saada tueksi. Siellä on vaan niin kuin, jos se tekee oman rahasto, eli trusti, niin siihen voidaan nimetä se rahaston käyttäjä, mutta sillä ei ole niinku ketään omistajaa. Se voidaan nimetä vaikka jonkun koulun nimi, mutta se niinku ketään ei niinku omista sitä rahastoa, tiedätkö? Eli näiden kautta monesti pestää sitten rahaa. Eli sinne voidaan sitten, okei, sä voit käyttää tätä rahastoa ja niin edespäin. Ja rauhanrahasto, niin totta kai sitten se luodaan niinku diplomatian rauhan niinku piiriin. Mä en sano, että CMI olisi tämmöinen rahanpesurahasto, mutta nyt kun tämmöisiä juttuja on tullut julki, niin kuulostaa vähän hämärältä, sanoisin näin. Martti Ahtisaari Peace Foundation, onko tämä Martti Ahtisaarin perustama? Ahtisaaren taustatkin saattaa olla mielenkiintoisia, mitäköhän kaikkea siellä oli. Sehän sai rauhan diplomin kyllä, mutta noita aika paljon noita diplomeita on jaettu vaikka millaisille. En sano, että Ahtisaari olisi ollut mitenkään. Että Martti olisi ollut mitenkään ihmetyyppi, mutta ehkä, en tiedä. Mutta joo, tämmöinen rauhanrahasto, tai eli nyt Stubb on sitten ilmeisesti johtanut tätä rahastoa, ja sitten sinne on siirretty rahaa. 2019-2023 käy ilmi talouselämän selvityksestä. Professori pitää ministeriön menettelyä poikkeuksellisena. Selvityksessä paljastui myös CMI:n konsultin lahjustapaus, joka salattiin. Stubb on toiminut CMI:n puheenjohtajana vuodesta 2017 lähtien. Talouselämän mukaan CMI haki ja sai aktiivisesti ulkoministeriön tukia sen jälkeen, kun Stubb aloitti tehtävässään. Lehden mukaan CMI:lle maksettiin Stubbin johtajuusvuosina piilotukina 10,3 miljoonaa euroa. Piilotuella tarkoitetaan tukia, joita ei laitettu avoimeen hakuun. Niistä ei myöskään tiedotettu. Mitä tarkoittaa, että ei laiteta avoimeen hakuun? Eli varmaan kun haetaan tukia valtiolta, niin sitten se on julkista, sen näkyy jossain budjetissa ja muuta, mutta tässä ei ole laitettu avoimeen hakuun. Mitä se tarkoittaa? Että niitä on vaan niinku, sitä rahaa vaan tullut sieltä, kun Stubb on ollut molempien johdossa, vai mikä tämä homma sitten on. Ja onko Stubb ollut? Mä en sano, että se on ollut sama aikaa pääministeri, kun mä en tiedä. Mutta tämä kuulostaa vähän, että siltä olisi. Että homma olisi näin, tai ainakin aikaisemmin ollut, eikö se ollut niin kuin tässä ihan lähiaikoina, eli onko se viime kautena ollut juuri. Kuitenkin, niin tässä on tämmöistä hämärää nyt. Yleensä valtionavustukset julkistetaan avoimesti, ja hakijalta edellytetään omarahoitusosuutta.
CME sai tukensa täysimääräisenä, artikkelissa sanotaan. Talouselämä kertoo myös, että Stubbin johtajuuskaudella CMEn palkkaama konsultti jäi kiinni lahjustapauksesta. CME irtisanoi syksyllä 2000... No niin, eli siellä on vielä konsultti, joka on jäänyt kiinni lahjuksesta. Eli siellä on niinku korruptio ja lahjustapauksia. Niinku. 21 konsultin sopimuksen. Tapauksesta ei... Se on erotettu, mutta siitä ei ole niinku kerrottu, jos mä oikein muistan, mitä tässä on. Kuitenkaan tehty rikosilmoitusta. Ulkoministeriössä laadittiin tapauksesta muistio, joka salattiin. Sen salaus purettiin vasta tämän vuoden tammikuussa, kun Talouselämä pyysi asiakirjaa käyttöönsä. Talouselämän haastattelema Stubb kiistää tienneensä CMISSä paljastuneesta lahjustapauksesta. Piilotukija Stubb kommentoi sanomalla, että kaikkien tukien pitäisi olla julkisia. Jos olen oikein ymmärtänyt hallituksen puheenjohtajana, niin kaikki tuet ovat tietysti julkisia. Ne menevät normaaliprosessien pohjalta. Stubb siis kiistää korruption ja häntä ei ole juurikaan grillattu asiasta, vaikka asia on ollut pinnalla vaalien aikana. Miksi iso media on ollut tästä hiljaa? Sitten seuraavaan keissiin liittyen Stubbiin. Lapsikauppaväitteet. Aleksanderista liikkuu... Nyt mennään sitten näköjään syväpäätyy tässä, että... ...väitteitä, että hänellä olisi kytköksiä lapsikauppaan. Vahva ja kamala väite. No, porukka on tuon Pipon lokosta, Boni on jakanut nettiin tietoa, että vaaliaikanahan hirveästi porukka jakoi, että toi liittyy siihen FBI-symboliin, FBIin bedo-symboliin. Mikä hänestä uskoisi? Monesti kuitenkin psykopaatit ovat ulospäin miellyttäviä ja mestareita valehtelemaan sekä manipuloimaan. Psykopaatit myös yleensä hakeutuvat korkeisiin asemiin, joissa voivat käyttää asemaansa, valtaa ja rahaa hyödykseen. Kaikki tietävät nyt Sehän on just näin, ja mä sanon ehkä tämän vähän kärjistetysti tässä ja ehkä vähän läpälläkin, mutta nämä kravatit on semmosia, mistä näitä orjia talutetaan. Eli nämä on käytännössä kaikki vaan tämmöisiä pupetta, ja toi kravatti on aina merkki siitä, että ne on myynyt sielunsa. Mä sanon näin niin kuin kärjistetysti, ei tietenkään kaikki ole näin, mutta... Sitä se mun mielestä vähän kuvastaa mulle, tämmönen pukumeininki. Että näin se vaan on. Epsteinin keissin ja miten muun muassa. Prinssi Andrew liittyi siihen. Asia tuli amerikkalaiselle medialle tietoon jo... Sori, mä vähän tässä keskettelen huonoissa kohtiin. Mennäs vähän nyt taaksepäin ja taas tuosta. ...väitteitä, että hänellä olisi kytköksiä lapsikauppaan. Vahva ja kamala väite. Eikä hänestä uskoisi. Monesti kuitenkin psykopaatit ovat ulospäin miellyttäviä ja mestareita valehtelemaan sekä manipuloimaan. Psykopaatit myös yleensä hakeutuvat korkeisiin asemiin, joissa voivat käyttää asemaansa, valtaa ja rahaa hyödykseen. Kaikki tietävät nyt Epsteinin keissin. Siis toi on just se, että jos sä oot psykopaatti ja sä oot just psykopaatithan ne on mestarimanipuloijia ja muuta. Ja sitten siihen auttaa tietysti valta ja raha se asema, ja niin kuin, no tässäkin mun mielestä on käyty se palsarijuttu. Palsarihan käytti just sitä, ja Nykordit ja nämä kaikki. Että se on niin kuin, maailmalla näitä on näitä keissejä, ja sitten siinä aina samaan aikaan siihen kuuluu se piilottelu, prinssi Andrewin ja tämä, että ei hän ole mitään, hän ei edes hikoile, ei hän voi olla siinä kuvassa, kun ei hän edes hikoile, hänestä on sanottu, että hän hikoile. Anteeksi, että se niin kuin vaan keksii tuommoisia päästään. Psykopaatit myös yleensä hakeutuvat korkeisiin asemiin, joissa voivat käyttää asemaansa, valtaa ja rahaa hyödykseen. Kaikki tietävät nyt Epsteinin keissin ja miten muun muassa. Prinssi Andrew liittyi siihen. Asia tuli amerikkalaiselle medialle tietoon jo vuosia ennen, mutta se salattiin, koska media alistui painostuksen alla ja ei hoitanut journalistista tehtäväänsä. Sama kävi Hunterin läppärin kanssa. Älköömme siis vielä nuolaisko, vaikka Stubbosella onkin isot hampaat ja leveä hymy. Niin, siis se läppäri, niin sitähän piiloteltiin kauan mediassa, ja sitähän oli niinku tietoa, ja sitten se hyssyteltiin niinku oikeistolaisena salaliittona taas piiloja, ja natsit levittää tietoa meiningillä.
Näissähän on kaikissa ollut se, että se sitten on aina mukaan oikeistolle. Aina jos joku on joku niin kuin epämiellyttävä asia jostain politiikasta, se on sitten oikeiston tai Venäjän niin kuin propagandaa. Ja siihen ei pitäisi niin kuin jäädä siihen, vaan pitäisi katsoa ne taustat. Ja mun mielestä tässä on nyt hyvin käyty näitä taustoja läpi. Pitääkö nämä väitteet? Onko nämä nyt sitten oikeiston propagandaa? Niin näitä on hyvin tutkittu ja tässä on uutisartikkeleja ja muuta. Ja tällaista, niin katsotaan mitä Stubista kerrotaan. Tutkitaan lapsikauppasyytösten taustoja ennen kuin tullaan mihinkään lopputulokseen. Katsokaa video loppuun asti ja muodostakaa sitten oma mielipiteenne asiasta, kuinka todennäköistä asia voisi olla faktojen valossa. Lapsikaupparinkejä on paljastunut muun muassa Norjassa sekä Amerikoissa. Epsteinin ja Maxwellin keissi on paljastanut sen, että taustalla on paljon vaikutusvaltaisia nimiä. Suomessa Nygårdin keissi on tuonut myös suomalaisten mahdollista osallisuutta pintaan. Veijo Baltzar käytti myös valta-asemansa väärin, ja asiaa on väännetty kauan. Baltzarin vaikutusvaltaiset ystävät, kuten Tarja Halonen, kuva tähän heistä, on ollut hidasteena, väitteiden mukaan. Tässä otettiin Tarja Halonen. No joo, tässä on Tarja Halonen, on Baltzarin kanssa. Ja siellä oli sillä oli jotain kytköksiä, eikö se ollut jossain kulttuurijuhlaa meininki? Jotain, kun se Baltzar sai rahoitusta valtiolta aika paljonkin noihin sen taidejuttuihin. Ja sitten siellä oli niitä nuoria lapsia sen taidekeisessä, ja sitähän on sitten syyttänyt, että se on ahdistellut, ja niinku, että on niinku tuotu joku nainen, sen tyttö sen huoneeseen, ja on vähän niin kuin sanottu, että täällä on nyt meininki, sitten pitäisi vähän niin kuin... Että tällaista, että pääsee rooliin, jos suorittaa tehtäviä, niin sanotusti... joka on just niin kuin väärin, eli siinä käytetään valta-asema väärin. Ja sitten kun näitä syytöksiä ja muita tuli, niin siltihän vielä, niin kuin, tässähän oli, niin kuin, että media ei suostunut oikein kertoa, kun hänellä oli vaikutusvaltaisia yhteisiä. No tässä näkyy Lipponen ja täällä on Haavistokin sitten. Stuppia ei näissä kuvissa kyllä näy, mutta tässä nyt mainitaan, että tämmöistä niin kuin tapahtuu tässä taustatellaan sitä, että on ihmisiä, jotka käyttää valta-asema väärin, että voisiko Stuppikin olla sellainen. Ja kun on ulospäin, niin kuin tämä Baltzarikin oli ulospäin todella mukava ja niin kuin rehdinoloinen ja muuta ja puhui hyvin. Mutta poliitikothan on ammattipaskan puhujia. Eli mitä tapahtuu, kun yhdistetään totuus ja valhe? Eli jos sulla on totuus ja sitten siihen yhdistetään valhe, no sitten muodostuu politiikka. Eli sulla on totuus jostain, että okei, no kyllähän nyt lapset tarvitsisivat vähän parempaa ruokaa. No sitten luodaan valhe siihen, että no kun ei me mitään rahaa laiteta sinne lapsille, niin että mites me valehdeltaisiin, että se kuulostaisi järkevältä. No, meillä on nyt tämmöinen budjettisysteemi tässä ja kyllä niin kuin, kyllähän ne pärjää vähän huonommin. Luodaan siinä, niin kuin, sit kaiken maailman puhutaan aiheen ympäri ja kaikkea tämmöisenä, että saadaan niin kuin kuulostaa siltä, että totuus onkin nyt sitten se, että ei lapset tartekaan tai muuta. Eli sinne luodaan se valhe. Eli se on politiikkaa. Ja valitettavasti nämä kaikki on ammattilaispaskapuhuja. Joko ne on alun perin hyvin ehkä tullut ja korruptoitunut tuolla ja ehkä osaa sitten uskaltaa myös haastaa, mutta monesti ne menee siihen ryhmäkuriin muuhun sitten ja on kaikenlaisia koukeroita, miten heitä sitten manipuloidaan valitettavasti. Ja näin se vaan on. Ja voiko olla semmoista toimintaa, että olisi niin kuin Epsteinin jututhan oli sillä tavalla, että siellä oli niin kuin videomateriaali kerättiin, että se oli tietynlainen operation, eli siellä kerättiin materiaalia, että voitiin uhkailla sillä, että hei, meillä on nyt tämmöinen hierontavideo sinusta, missä lapsi hieroo sinua vähän joka paikasta ja muuta, niin teepä nyt tämä poliittinen päätös, muuten tämä video lähtee julki, niin sitten ne joutuu tekemään, mitä sinne muuta voisi tehdä sitten. Tai sitten tulla julki, että häntä uhkaillaan, mutta on tämmöinen video myös ja ottaa sen riskin ja tulla valoon sen kanssa, että on tehnyt väärin ja on siitä pahoillaan ja sitten ihmiset ei uskalla tehdä sitä. Ei ne ehkä joskus tekee. Toivotaan, että siitä tulisi enemmän tietoa. Ja se on aika hiljaista ollut siinä Epsteinin keissi ja Maxwellin jutussa, mutta aika hiljaista siitä on oltu. Valitettavasti näin psykopaatit juuri toimivat, manipuloivat ja käyttävät valtaansa, mutta nykyisessä ajassa se ei enää toimi. Varjot tulevat valoon, ja pian nämä eivät voi kävellä enää kaduillamme. Pohjustimme tässä hieman sitä, että miten Suomikaan ei ole välttynyt lapsikaupalta ja pedofilialta. Kammottava aihe, tiedän.
Moni piti Baltzariakin arvostettavana taiteilijana, sitä hän ulospäin olikin, mutta taustalla tapahtui paljon muuta. Niin just näin, sama juttu, kun kerron tässä, kun olen katsonut aikaisemmin. Ja samaa tietoa, mitä kaikki hän tietää, jos on vähänkään tutkinut asioita niin, tai kuullut mistään, lukenut, katsonut videoita ja muuta. Mutta eihän Suomessa jotkut sanovat. Valitettavasti totuus on epämiellyttävä ja älkyömme olko naiveja, vaan katsokaamme asiaa aina faktojen valossa, ennen kuin muodostamme mielipiteemme. Mutta palatkaamme nyt Stubboseen. Miten hän voisi liittyä lapsikauppaan, niin kuin väitteet kertovat? Amerikoissa olevat lapsikaupparingit ovat alkaneet paljastua muun muassa Maxwellin ja Epsteinin myötä ja Epsteinin pedofiilisaaren Lolita Island lentolistalla on vaikutusvaltaisia nimiä muun muassa Bill sekä Hillary Clinton monien muiden mukana. Tämä on tiedetty kauan, mutta miten tämä liittyy Alexander Stubbiin? Alexander Stubbilla on yhteyksiä sekä ystävyyssuhde juurikin Hillary Clintoniin, jonka tausta pedofiilisaaren mukana. Tämä on tiedetty kauan, mutta Bill Clinton for, no, Toma. CIA:lle vissiin ollut sitten tehnyt lentoja myös. Siellä on ollut kaksi miestä mukana, yksi nainen. Tiedän mitä nämä merkinnät, nämä on jotain lentomerkintöjä, mitkä tarkoittaa jotain lentoon liittyviä. Aika mielenkiintoinen, että tuossa lentolistalla on suomenkielinen nimi, enkä ihmettele, Nykortikin olisi varmaan, on varmaan käynyt täällä, mutta mikä on tämä Jussila? Onko se onko tämä jotain pankkireita tai poliitikkoja? Tuossa on joku, onko tämä JG tämä merkintä? Mitä se tarkoittaa? Tämä on selvästi lentolista, niin kuin, että mutta mielenkiintoista, että joku on kaivellut nyt, vai onko tämä sattumaa nyt, että se on osunut tuo Jussila tuohonkin, mutta Cindy Lopez. Cindy Lopez on käytänyt kahtena päivänä peräkkäin vissiin, ja sitten kolmenakin. Johanna, ei ollut Johanna Tukiana, damn. Orait, joo, mennään eteenpäin. Miten tämä liittyy Alexander Stubbiin? Alexander Stubbilla on yhteyksiä sekä ystävyyssuhde juurikin Hillary Clintoniin, jonka taustalla on suuri musta varjo. Hänen lähipiiristään on todistettavasti kuollut useita ihmisiä, joiden epäillään salamurhatun heittomerkeissä itsemurhi. Tämähän jos yhtään niin kuin salaliitosta tietää, niin tämähän toi killisti on aika niin kuin suuri ja sitten on aina tieto ollut jossain. Mä en tiedä, löytyykö Google Housta enää noita, mutta kyllähän ne on niin kuin paljon tapahtunut ympärillä sattumalta kuollut porukkaa. Vähän kuin Epsteinin kerrottiin hirttäytyneen sellinsä, jossa oli paperilakanat, valvontakameroiden Niin Epstein hirttäytyi niihin paperilakanoihin, mitä siellä sellissä oli, että se on varmaan hyvin mahdollista. Eristysselli, missä käytännössä mahdotonta hirttäytyy, tai siis niin, siis käytännössä mahdollista. Teoriassa voit hirttäytyä omassa mielessä sinne, mutta käytännössä sä et voi, fyysisesti sä et voi. Niin sattu hirttäytyä paperilakanoihin, mitkä pitäisi mennä niin kuin irti, ja ei sulla ole mitään mihin hirttäytyä, jos sulla on patja vaan siellä maassa. Voit sä nostaa sen patja seinään vasta ja laittaa sen paperilakanoihin ja mennä noja siihen jotain. Mutta eihän se tule niin kuin onnistuu. Ja samaan aikaan sitten kamerat on kadonnut ja muuta, että niin kuin, onhan tämä aika selkeä keissi, että jos Clintoni tosi lentolistalla, niin voidaan päätellä, ketä hänet on sitten poistunut. Tai en tiedä. Tai ehkä hänkin on ollut vaan pupetti Maxwellin kanssa siinä. Ehkä siellä on joku isompi taho, mikä on sitten. Jos hän on näitä servisen miehiä, niin siellä sitten. Mutta ketä tätä on niinku pyörittänyt tätä hommaa? En mä usko, että tämä Epstein ja Maxwell on ollut mitenkään. He on tehnyt sitä, niinku, mutta kenelle he on tehneet sitä, että he on kerännyt sitä videomateriaalia ja muuta? Tallenteiden kadotessa. Hillary ja Stubb ovat käyneet yhdessä keskusteluja, harvinaista kenellekään muulle suomalaiselle.
Siis kaksi henkilöä, joista molemmista liikkuu lapsirinkiväitteitä, ja Hillarin oleminen Epsteinin lentolistalla sekä Lolita Islandilla on yksi viite asian mahdollisuudesta, väite ei ole siis tuulesta temmattu. Väite, josta varakas psykopaatti voisi jopa murhauttaa porukkaa. Niin, miksi muun muassa? Hillarin kokit ja turvamiehet ovat vuosien saatossa kuolleet hämärissä olosuhteissa. Clintoneista voisi tehdä kokonaan oman videonsa, NS Hillarinkin lista on löydettävissä, mutta nykyään sitä ei löydä helpostikaan, ja isot instituutiot faktantarkistajineen ovat varmasti sitä piilottelemassa. No niin, eli just niin kuin mä ajattelen, että sitä ei löydy enää. Mä muistan, mä oon joskus sen hakenut silloin vuosia sitten, on sitten ollut informaatio, en tiedä löytyy niin blogeja enää. Nämä faktantarkistajat, joilla on myös suoria yhteyksiä ja rahoitus demokraatteihin ja Clintoneihin. Se Clintoneista. Stubbonen on siis tavannut Hillarin. Siis tostahan oli joku video just siitä, että noi niinku, ainakin Facebookin faktantarkastajat, niin ne olisi suoraan niinku yhteyksiä sinne niinku USA:n demokraatteihin. Ja siellä niinku niitä. Sitten siellähän huomattiinkin, että 95% niistä, mitä ne poistaa, on niinku oikeistojuttuja, että ne ei niinku keskity vasemmistojuttuja ollenkaan. Ja että se rahoitus menee. Mun mielestä siellä oli myös nämä BlackRockit ja muut sitten. Ja se, että ketä johti sitä, niin ne ei ollut mitään tutkijoita tai tämmöisiä ammattilaisia, vaan se oli kaksi niinku tyyppiä, vaan mitkä on saanut sen rahoitusta. Että mä joskus tutkin tota nimittäin, niin se on, toi pitää ainakin paikkansa toi väite, mikä tuossa oli. Siitä vähän taustaa siitä väitteestä, mitä äsken oli. Faktantarkistajineen ovat varmasti sitä piilottelemassa. Nämä faktantarkistajat, joilla on myös suoria yhteyksiä ja rahoitus demokraatteihin ja Clintoneihin. Se Clintoneista. Stubbonen on siis tavannut Hillarin. Olisiko niin, että heillä on joku yhteys ja ovat keskustelleet lapsikaupasta? Tiedän, kaukaa haettu väite, mutta yhteys Epsteiniin on savuava ase Clintoneihin. Hyvin mahdollista. Tämä oli mulle uutta tietoa, että tosiaan Stuppi on niin kuin Hillarin tavannut, eli mielenkiintoista kyllä. Joo, että toi niin kuin, ei varmaan kauhean harvinaista, että suomalaiset niin kuin hengaa Hillarin kanssa. Että Clintonia kohtaan. Ja Clintonin yhteys Biin on vähintäänkin mielenkiintoista. Emme voi tietää millaisia keskusteluja Alexander ja Hillary ovat käyneet, mutta mediakin on hieman kertonut asiasta. Vuonna 2009 Uusi Suomi kirjoitti seuraavaa. Stubb ja Hillary vaihtoivat kännynumeroita, Clinton tulossa Suomeen. Suomen ulkoministeri Alexander Stubb, kokoomus. Ja Yhdysvaltain ulkoministeri Hillary Clinton tapasivat toisensa maanantaina Washingtonissa. Ministerit ovat toki tavanneet jo ainakin kahdesti Euroopassa, mutta tämä oli virallinen suhteiden päänavaus uuden hallinnon. Ne on niin kuin tavannut tuota ennenkin sit myös. Eli ne niin kuin on jonkinlaisia ystäviä tai kavereita ilmeisesti, tai jonkinlaiset suhteet heillä on, että he niin kuin viettää aikaa yhdessä. Ja Hillaristahan liikkuu myös samanlaisia tietoja, että rankka nainen, sanotaan näin. No aikana. Venäjä oli tärkeä puheenaihe. Oliko tämä silloin, kun Trump haki sinne ja sitten se heti, että niin kuin Venäjä. Aina kun se on Hillary vastaan, niin se on aina Venäjä. Se on Venäjä-agentti heti. Mutta tietysti mitään niin kuin länne-agentteja ei ole olemassa. Ei tietenkään ole, ainoastaan Venäjä-agentteja. Navalnyhan oli ihan normityyppisäkin. Ei se ole mikään agentti tietenkään ollut. Mikään ei viittaa siihen, että hän olisi mikään agentti tai koittanut mitään vallankaappausta tai mitään. Ei mikään viittaa siihen, ei viittaa tietenkään. Vuonna 2020 Iltalehti kirjoitti. Ja eihän Amerikoissa myöskään sitten on mitään. Siellähän saa ihan vapaasti olla niin kuin vastaan ja jakaa tietoa tämmöistä. Niin kuin eihän siellä ole niin kuin mitään, ei ketä joudu niin kuin maanpakoon siellä, niin kuin, jos ne jakaa tietoa. Että ei ketään. Ei joudu. Ja nämä kaksi. Mä en edes muista niiden kahden nimiä nyt, kun se on niin hyvä se juttu, että Amerikassa ei voi tapahtua sitä. Niin Snowden ei ole olemassa tietenkään, eikä sitten ole tämä toinen. Seuraavaa. Suomen entinen pääministeri Alexander Stubb haastatteli torstaina USA:n entistä ulkoministeri Hillary Clintonia.
Tilaisuus oli lukuvuoden avajaiset Firenzessä, Italiassa sijaitsevalla Eurooppa-yliopistolla, jonka Transnational Governance-yksikön johdossa STUP on toiminut huhtikuusta lähtien. Clinton osallistui keskusteluun etäyhteydellä. Alexander ja Hillary ovat siis tunteneet ainakin vuodesta 2009 lähtien, ja tiedämme... Ne on tavannut fyysisesti ja ne on hengailu ja sitten niillä on myös ollut etäyhteys. Ja luultavasti on siis puhelinnumerot, myös ne on soitellut välillä niin edespäin. Alexander ja Hillary ovat siis tunteneet ainakin vuodesta 2009 lähtien, ja tiedämme heidän keskusteluistaan vain sen, mitä media on kertonut. Sen, mitä he ovat yksityisesti keskustelleet suljettujen ovien takana tai puhelimessa, emme tiedä. Eihän pelkkä kytkös johonkin henkilöön välttämättä tarkoita itsessään sitä, että molemmat olisivat samanlaisia. Jotta juttu olisi pitävämpi, tarvitsisimme hieman jotain lisää aihetodisteita tai vahvoja viitteitä tähän suuntaan, jotta voisimme pitää keissiä pitävänä. Mitä muuta STUBista löytyy? Helsingin Sanomat kirjoitti vuonna 2016 kahdesta nuoresta miehestä, jotka olivat ampuneet ilmakiväärillä STUBin ikkunoihin. Ampumisen syitä ei ole kerrottu. Mitä voisi olla ampumisen taustalla? Oliko se kosto jostain Alexanderin tekemästä, vai kenties vain kahden nuoren miehen pilaa? Miehet pidätettiin, mutta tapaus sai Hillary Clinton-maisia piirteitä. Nimittäin. No lainaan tähän suoraan HS:n juttua. Espoon käräjäoikeus tuomitsi nuorehkon miehen 6 kuukauden ehdolliseen vankeusrangaistukseen. Mies oli kaverinsa kanssa muun muassa ammuskellut ilmakiväärillä silloisen valtiovarainministerin Alexander Stubbin kodin ikkunoita. Toinen miehistä kuoli tutkinnan aikana. Joo, eli tämmöinen keissi on vuodelta 2016. Ja toinen kuolee tutkinnan aikana. Kuinka yleistä on, että joku kuolee tutkinnan aikana? Sanoisin, että hyvin harvinaista. Mihin ja miksi toinen vangituista kuoli? Nyt ymmärrätte, miksi juttu sai mielestäni Clinton-maisia piirteitä. Yksi mahdollisuus on. Kyllä mahdollisuus. Että mies tapettiin, koska hän tiesi jotain Alexanderista. Näin psykopaatti toimisi, pitäen kiinni kiillotetusta kuvastaan. Suomessa on tiedossa muutamia tapauksia, joissa vangin vartijat ovat hakanneet vankeja, tai toiset vangit on päästetty pahoinpitelemään toisia vankeja, muun muassa hiljattain räppäri Milan ja pahoinpideltiin vankilassa. Olisiko vangin vartijalle maksettu murhasta, jotta totuus Alexanderista ei tulisi julki? Vai onko tämä vain sattumaa? Yksi tapaus voi varmasti olla sattumaakin, mutta kun rakennat palapeliä, tarpeeksi monta palaa siinä muodostaa kuvan. Kuva alkaa jo rakentua. Katsokaamme lisää tapahtuneita asioita Alexanderin ympärillä. Sukeltakaamme syvään päätyyn. FBI on listannut pedofiilisymboleita, joita käyttivät henkilöt muun muassa Norjan lapsirinkitapauksessa. Alexander Stubosen vaalilokossa koreilee kolmion muotoinen A-kirjain, jonka keskellä on spiraalin muotoinen kolmio. Spiraalin muotoinen kolmio on juuri tuo symboli, jota pedofiilit käyttävät viestiessään toisilleen. Alexanderin logon keskusta on yhtä poikkiviivaa lukuun ottamatta juuri samanlainen, myös väriteema on sama. Eli jos me verrataan nyt toi menee noin tiu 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 tiu. Tämä menee näin tiu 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 tiu. Eli se on täysin sama, no tossa on toi katkoviiva tietysti, mutta tossa on niinku haettu sitä spiraalia, kun tää on selvä spiraali, miten tää menee. Ja siinä pipossahan se näkyy myös se. Mutta se menee tosiaan täältä spiraalimoisesti, se yhdistyy tuolta tonne ja tonne. Siellä on niinku tää kolmio, on tähän A-han haettu keskelle. Ja kuitenkin tässä on presidentti, millä oli Suomen suurin toi, ainakin tällä kaudella Suomen suurin toi rahoitus, varmaan ehkä Suomen suurin, mitä on koskaan ollut, en tiedä onko kaikista suurin, mutta ainakin tällä kaudella, sillähän oli yli 1 000 000 budjetti.
niin luulisin, että sillä budjetilla olisi voinut saada semmoisen logon tehtyä, mikä ei ole mikään tunnettu pedofiilisymboli. Että luulisin, että sillä rahoituksella. Mutta ehkä tämä on sattumaa, että sillä rahoituksella saa just niinku näitä, mitkä on sitten, osuu pedofiilisymboleihin. Luulisin, että johonkin muuhun, että niinku, onhan tämä, mikä tämä mäyräkeissi, eikö mikä se oli tämä, että oikeisto flirttailee jollain mesimäyrällä, mikä oikeasti ei ollut, mä tutkin sen mesimäyräjutun taustat, se ei ole missään natsilistoilla edes se. Että se nainen, mikä selitti siinä jossain Yle-jutussa, niin mä tein sitten videonkin, niin se heitti ihan omasta päästä ne jutut. Sitten se ei ole missään listoilla edes. Ketä ei olisi keksinyt, että se olisi missään listalla se mesimäyrä, paitsi hän keksi, että se on jollain listalla, missä se ei ole. Mä oon käynyt sen listan läpi. Ja se lista, missä on kaikenlaista, niin se on ihan keksitty niin kuin suurimmassa osaksi. Mutta tämä on FBI-listalla tämä. Tämä on niin kuin, ihan virallinen juttu. Ja siitä on erilaisia muunnoksia niin kuin näkyy, että siinä voidaan käyttää erilaisia. Ja jos olette yhtään tutkinut Trudeau, silloin oli joku firma, kun silloin on myös joku tämmöinen rahasto tai jotain, niin siinä on samanlaisia symboleita. Tällä tavalla ne flirttailee ne äärioikeistot, että ne lähettää toisilleen salaisia viestejä tällä tavalla. No nyt ei puhuta äärioikeistosta, vaan niin kuin näistä toisenlaisista äärimeiningistä, mikä kohdistuu lapsiin valitettavasti. Ja FBI on tutkinut tätä. Suomen poliisillahan on, olikohan Supolla tai jollain, mikä se on, KRP, mikäköhän silloin. Niillähän on ne tiedostot, mitä silloin jaettiin. Missä olikaan siellä joku 16 000 videoa tai jotain näihin liittyen, ja siellä on suomalaisia nimiä listoilla. Sitten ei jää koskaan sitä tutkintaa, niin kuin se ei ole edistynyt mihinkään. Mikäkö homma siinäkin on? Olisiko siellä ollut jonkinlaisia korkea-arvoisia nimiä, että se ei uskalleta hommaa edistää, vai mikä homma? Mikä homma? Onko joku sanonut, että tätä ei sitten muuten tutkita? Se on, niin kuin olisi kiva tietää niitä poliiseita, jotka sitä on tutkinut tai käynyt edes jotenkin läpi, että mitä siellä on. Onko siellä Stupin nimeä? Onko siellä Alosen nimeä, onko siellä Paltsarin nimeä, onko siellä, mä vain heitän näitä nimiä päästä, niin onko siellä näitä nimiä, mä en tiedä. Menkäämme Imatran joukkosurmaan. Miten tämä muka liittyy Aleksanteriin? Eipäs nyt vielä hätäillä, kaikki selviää ajallaan. Pidä aiemmat palapelin palat käsissäsi, muista muutama pala itsessään ei vielä muodosta koko kuvaa, mutta kun niitä alkaa kertymään ja huomaat miten ne liittyvät yhteen ja samaan, voit muodostaa niistä kuvan. Summaamme vielä lopussa kaikki palaset, jonka jälkeen voit muodostaa niistä kuvan jonka itse näet. Imatran joukkosurma. Yle kertoi vuonna 2019 miten Imatralla tapettiin kolme naista ravintolan eteen. Katri Ikävalko, Anne Vihavainen ja Tiina Vilenjäppinen. Murhatut olivat poliitikko sosiaalidemokraatti Tiina Vilenjäppinen ja kaksi toimittajaa. Tietojen mukaan he olivat tekemässä juttua Pizzagatesta. Pizzagate on keissi, joka hyssyteltiin Amerikoissa piiloon median toimesta salaliittoteoriana. Pizzagatehan on siis tunnettu lapsirinkitapaus, johon liittyy juuri nimekkäitä Hollywood-tähtiä ja poliitikkoja. Epsteinin tapaus paljasti, että sellainen on hyvin mahdollinen ja hyssyttelyn sijasta sitä pitäisi vähintäänkin vakavasti ja avoimesti tutkia. Poliisi kertoo Imatran ampumisesta seuraavaa. Epäilty ei ole sattumalta kiväärinmallisen aseen kanssa keskustaan päätynyt. Jonkinlaista suunnitelmallisuuttahan siinä on ollut, että hän tällaisia tekoja menee sinne toteuttamaan, sanoo rikoskomisario Saku Tielinen. Tielisen mukaan ampumisesta epäilyllä 23-vuotiaalla imatralaismiehellä on taustallaan muun muassa väkivaltarikoksia. Ampuminen siis vaikuttaa harkitulta ja suunnitellulta. Miksi kolme naista valittiin kohteeksi? Olisiko niin, että hänelle oli maksettu, jotta toimittaisi tämän tehtävän ja samalla suojelisi Stubosen sekä Hilariushiiren nahkaa? Aiheesta on jopa FSB:n tutkimus, joka samalla kritisoi Supoan toimimattomuutta asiassa. Supolelle Niin tässähän kerrotaan siitä, että tämä Jäppinen oli tekemässä, hän on, ei kun tämä oli poliitikko tai Jäppinen, mikä on Stupin, oliko tämä Stupin vaalikampanjassa mukana jossain silloin aikaisemmissa tai jotain?
Kuitenkin hän on, en tiedä, mutta hän on ainakin poliitikko, sen mä niin kuin ymmärsin tästä videosta. Ja sitten nämä oli toimittajia, jotka oli tekemässä kuulemma juttua siihen Imatralis-lehteen siitä tiedosta, mikä FSB:llä oli. Eli FSB:hän on niin kuin, käsittääkseni niin kuin Venäjän tämmöinen CIA. Heillä oli tietoa, mitä ne oli lähettänyt sit Supolle, ja sit Supo on vaan pistänyt arkistoihin ne. Tai KRP:lle luultavasti tämän kaliberin keissit kuuluisivat. FSB:n raportti kertoo seuraavaa. FSB puhuu juurikin Clintonin ja Stubbin kytköksistä lapsikauppaan. Raportti kertoo muun muassa veneistä, busseista, autoista ja lentokoneista, jotka omisti Stubosen piiloyritys Shell Corporation, jossa toimi myös Tiina Villen Jäppinen. Eli tässä on tämmöistä tietoa, mitä tavallaan niin kuin todistusaineistoa sitten, mitä voisi sitten Supo tai KRP lähteä tutkimaan. Että jos FSB lähettää tämmöistä informaatiota, että heillä on tämmöistä tietoa, tutkitteko, niin eikö se olisi hyvä, että Supo sitten tutkisi asiaa. En tiedä, ehkä he on tutkinutkin. Mutta että on olemassa veneitä, busseja, autoja ja lentokoneita, jotka on omistanut tämä Stubbin piiloyritys. Ja jossa on toiminut myös tämä Tiina Villen Jäppinen sitten, mikä on nyt sitten poistunut. Eli tämmöistä tietoa tässä on. Eli aika monta niin kuin erilaista palipelin palaa, mitkä osuu yhteen. Miksi useat alaikäiset tytöt ja pojat saivat koulutusta ja ohjeistusta vuoksenvahti ravitolassa Imatralla valmistaakseen ja tarjoillakseen niitä ja sitten heidät lennätettiin Amerikkoihin? Eli tässä on myös tämmöinen keissi, että on niin kuin ollut tämmöinen vuoksenvahti ravintola Imatralla, jossa on sitten tarjottu ruokaa. Ja lapset on siellä tarjollut ruokaa ja sitten on lennätetty Amerikkoihin. En tiedä, millä saarelle sitten on viety. Liittyykö nämä keissit jotenkin yhteen? FSB:n raportti kertoo, miten uusi vuoksi lehteä briefattiin näistä löydöksistä ja ikävalko ja vihavainen laitettiin tutkimaan tätä FSB:n avoinna olevaa tutkimusta. FSB:n tutkimuksen väitteiden mukaan Clinton olisi keskustellut Stubbin kanssa muun muassa lapsikauppajärjestelyistä. Saitko? No niin, kerrataanpas palapelinpalat ja aikajana. Yksi. Okei, tuossa oli aika paljon informaatiota, niin tämä on hyvä, että tässä on tämmöinen kertaus tässä lopussa, niin saadaan vähän katettua. Et mä ymmärrän, että yksi väite, jos on yksi väite, niin se on vaan väite. Jos on kaksi väite, se on vaan väite. Jos on kolme väite, voidaan miettiä vähän. Sitten jos niissä on enemmän vielä taustaa ja on todistusaineistoa ja muuta, niin sitten se näkökulma rupeaa rakentumaan, niin kuin tässä sanotaan. Okei. Yksi. Alexander Stubb tapaa Clintonin, jonka kanssa rupeaa pitämään yhteyttä. Eli mä en tiedä, tässä on jonkinlainen, mä en tiedä, onko se niin kuin järjestyksessä, että tämä tapahtui ensin ja tälleen, mutta ainakin listattuna. Kaksi. Amerikoissa tulee julki iso lapsikaupparinki, joka kytkeytyy Pizzagateen ja jonka taustatekijöiksi Hillary Clinton mainitaan. Pizzagate hyssytellään oikein. Joo, tossakin on mainittu, että se liittyy. Totta kai se on hyssytelty. Varmaan venäläinen salaittotiedon. Oikeistolaisena propagandana piiloon. 3. Epsteinin, Maxwellin, Nygordin ja muun muassa. Baltzarin keissit tulevat julki. Lapsikauppaa siis tapahtuu ja isoja nimiä on mukana. Epävirallisten tietojen mukaan myös Clintonien nimi on Epsteinin lentolistalla. 4. Nuoret ammuskelevat Stubosen ikkunaan ilmakiväärillä. Ampumisen syy ei selviä ja toinen nuorista kuolee hämärästi tutkinnan aikana. 5. Imatralla tapahtuu on kyllä niin ihme keissi, mä mietin, että onkohan, kyllä Suomessa varmaan jonkin verran niin kuolee jossain putkassa, potkitaan joku tällä, onhan näitä ollut poliisiväkivallasta muuta, mutta ei toi kauhean yleistä kyllä ole, että kyllä tässä aika moni juttu kytkeytyy yhteen. 3 naisen murha, joista 2 OAN-toimittajia ja 1 mukana politiikassa. Murha vaikuttaa harkitulta ja suunnitellulta. FSB:n tutkimuksen mukaan he olivat tekemässä juttua lapsikaupparingeistä ja Stubosen kytköksistä siihen. 6. Norjan lapsikaupparinki, joka käyttää pedofiilisymboleita, tulee julkisuuteen. 7.
8. Stubb hakeutuu presidenttiehdokkaaksi ja hänen vaalilogossaan on vahvasti samaa symboliikkaa käyttävä logo, joka on osittain melkein suora kopio pedofiilien käyttämästä logosta. 9. Stubbin johtaman CMI:n piilorahoitus sekä salattu lahjustapaus tulee julki. 10. Tätä juttua tehdessä on kesken presidentinvaalien vaalilaskenta. Tällä hetkellä Stubbonen johtaa tuloslaskentaa. Mennään loppupohdintoihin. No niin. Olisiko niin, että nämä palapelinpalat muodostavat toisiaan tukevan kuvan? Vai onko kaikki kenties vaan sattumaa? Mitä mieltä sinä olet? Pitäisikö Alexander Stubbin taustoja sekä näiden tapahtuneiden kuolemien taustoja tutkia enemmän? Onko Stubb sittenkään sitä, miltä vaikuttaa? Olisiko mahdollista, että Suomessa on sittenkin tapahtunut entistä enemmän lapsikauppaa? Fratsledrip, Fratsledrip, Fratsledrip. Ymmärtänet, miksi tämä on ladattu anonyymisti nettiin, siitä huolimatta tutkimuksen taustat ovat aitoja. Voit tutustua lähteisiin videon alta. Arvostamme suuresti videon jakamista, tehkäämme tästä yhdessä viraali. Suomen kansan on oikeus tietää. Ja tämä nyt yksityisviestissä ainakin 5 ystävällesi, voit kirjoittaa vaikka lyhyesti, että oletko nähnyt tätä videota, ja tämän lisäksi jaa sitä Facebook- ja Telegram-ryhmissä sekä Twitterissä. Tutkimuksen suoritti anonyymi suomalainen. Emme unohda, emme anna anteeksi. Kaikki varjot tulevat aikanaan valoon ja totuus voittaa. Joo, aika tyhjentävä keissi kyllä. Monta eri palapalipalaa, jotka pitäisi tutkia, varsinkin toi Imatran ampuminen, sen taustat, sitten se FSB-juttu, kun ne liittyy yhteen selvästi. Ja että mitä sitten, onko se mikä vuoksi Lahti vai mikä se ravintola, mikä tuossa mainittiin, liittyykö se jotenkin, onko siellä tapahtunut oikeasti, onko siellä ollut tämmöinen. Ja tietysti noita on vähän vaikea sitten lähteä tutkimaan myös, koska en mä usko, että kauhean moni uskaltaa kertoa totuutta, kun on, jos oikeasti taustalle liittyy niin kuin näin vaikutusvaltaisia henkilöitä, kuten Clinton ja Stubbonen, niin aika mielenkiintoista kyllä. Voi meidän Stubbonen, kun on tuommoinen, tuommoista onko tehnyt sitten. Joo, mä laitan sitten noi samat lähteet tonne videon alle, kun tässäkin on mainittu ne, ja voitte tutustua enemmän niihin. Pitäisikö tässä muuta? Tässä oli. Mielestäni jossain näistä on varmaan sitä FSB-jutusta, mä katson tuolta. Okei, tässä on ainakin tästä Imartan murhista. Ootas, mä näytän teille. Tässä oli yksi, tämä oli se alilinkki niistä. Okei, tuossa on toi mainittu. Okei, tässä on enkuks nyt tästä. Joo, tuossa puhutaan sitä, että on yhteyksiä tuonne. Kyllä, veneitä, lentokoneet ja niin edespäin. Vaakse vahti ravintola. Tässä kerrotaan, että Katri Ikävaltio ja Anne Vihavainen, että heitä olisi briefattu FSB:n toimesta sitten. Eli tämä on se väite tässä. Tässä väitetään, että tosiaan Stubbonen olisi sitten tämmöinen assetti, CIA:n assetti. Ja se hänen Amerikkataustansa tiedetään kyllä.
hän on siellä sitten opiskellut ja muuta. Eli en epäilisi. Siitähän oli joku keitti siitä naisesta, mikä se tunsi myös. Että se nainen, minkä hän tunsi siellä, niin siitähän oli selvästi todistusaineisto, että se olisi ollut tämmöinen samanlainen. Niin tästä tuli taas yksi palapelin pala lisää muuten. Mä en muistanut, oliko se joku palme tai joku palmu, mikä se oli se nainen. Jos joku tietää sitä, laittakaa kommentteihin. Göran Stubb. Ahaa, eli senkin taustat voisi tutkia. Göran Stubb on hänen isänsä. Okei. Okay. Ja toimi tuommoisessa NHL:ssä toiminut, okei. Okay. Ja on sitten pystynyt sitten niin kuin tapaamaan varmaan niitä jäkispelaajia muun muassa Venäjältä niin edespäin. Eli tässä on vähän enemmän näköä informaatio sitten. No Soros tietysti liittyy tähän, niin en ihmettele. Niin, hän on tavannut Hilarin, niin nämä niin kuin liittyy toisensa selvästi, että ei tämäkään ihan, jos lukee tätä tällaisenään, niin tämä voisi olla vähän niin kuin, että okei, onpas niin kuin kaukaa haettua. Mutta sitten kuitenkin, kun tässä on niin kuin Clintoni, ja hän on tavannut sen Clintonin, niin palapelin palat, niin kuin, nämä kytkeytyy toisensa, että ainakin on tavannut Clintonin, ja Clintonin yhteyksistä puhutaan, niin Clintonin yhteydet on, jos on tavannut, ja sitten niin kuin, että kyllä nämä aikamoisia melkoiset setit, niin kuin tässä sanotaan, joo. Mutta tässä olisi kiva, että mistä se FSPn niin kuin raportti löytyy itsessään, niin sitä nyt ei varmaan löydy kyllä mistään. Että en usko, että sitä löytyy, mutta olisi kiva tutkia, että löytyykö. Mutta joo, tämä oli tämmöinen läpikäynti tähän ja annoin vähän lisää sitten omaa näkökulmaa myös tuohon. Ja jos kiinnostaa hankkia teetä tai muuta, niin videolla on siihen linkit ja tiedätte homman nimen. Tätäkin saa jakaa eteenpäin, jakakaa sitä alkuperäistä myös ja niin edespäin. Onko se levelin, onko se alkuperäinen vai onko se mikä oli siellä rumplessa. Jakakaa niitä molempia vaikka eteenpäin. Mä laitan ne linkit tuonne alle. Niin ja tätäkin voi jakaa eteenpäin, koska tässä on sitten tämä analyysi. Niin ihan mikä teistä tuntuu. Ehkä toi alkuperäinen on silleen, että se niinku uppoo vähän helpommin jollekin. En mä tiedä. Ehkä se on hyvä sitten jakaa tämäkin, missä reagoidaan tähän, niin sitten näkyy, että joku niinku reagoi siihen. Niin, mä tarkoitan niille uutukaisille, jotka jaetaan tätä, jotka ei vielä ole niin hereillä. Niin mä en tiedä, mikä olisi parempi jakaa se alkuperäinen video vai tämä. Ehkä molemmat käy, mutta toisaalta se on lyhempi se, ainakin se, että jos jakaa sitä alkuperäistä. Mutta joo, ei mitään. Nähdään. Se on Maris. Nähdään tulevilla videoilla.